Joo, nyt mennään tutkiin jotain kalliota. Kriipeä kalliota. Laittakaa valot. Laittakaa kaikki valot päälle. Onpa kriipi. No ei saa No, nyt on. Laita toi. Aika iso. Laita nää. Kuka menee eka? Anton. Yksi nainen oli kerran täällä nurkassa istumassa. Eikä se puhunut. Eikä se puhunut yhtään mitään. Me tutkitaan takaa, niin mä vaan. Kuka tulee seuraavaksi meitä? Niilo. Okei, minä voin. Sitten lasinsiret. Oh. Varo. Älkää laittako käsiä. Mitä vittua? Mä näin enää somittain. Ei tuolla on jotain vittu. Tää voi olla nyt kiinni. Ei voi. Tai paitsi jos joku änkee tänne. Kattokaa, se vittu nainen oli tuolla nurkassa. Sitten ei puhunut mitään. Ei niin, ei mennäänkö pois? Kattokaa, tää on ihan vielä. No on tosi. On tosi. Ei täällä muista mitään. Mennäänkö tänne päälle? Onko? Siellä on. No mennään tänne päälle, mä pausitan nyt hetken. No niin, nyt me ollaan siis täällä päällä. Ei ole vielä. Täällä on vähän tällaista. No ei olla, kun tää on niin liukas. Oksa tuli naamalle. Täällä. Ei kannata vittu puhua. Vittu mikä kuilu. Vittu mikä kuilu siellä. Nyt sä näe. Niin on. Videossa et. Joo, näitä vielä vähän paljon. Videossa et valitettavasti niin hyvin näe.